inspiroi tätä keittiöön. Tätä sudanilaista lisukesalaattia sä haluat todellakin testata. Tää on niin helppo tehdä ja niin herkullista. Nam! Aloita pilkkomalla oman maun mukaan tomaatti tai pari tommosiksi pieniksi kuutioiksi. Sitten sama kurkulle, noin puolikas kurkku kuutioiksi. Paprikalle sama homma, noin puolikas tai maun mukaan kokonainen. Sitten sipuli tai punasipuli pieniksi paloiksi. Pistä ne kaikki samaan paikkaan ja lisää sitruunan mehut. Sitten jonkin verran suolaa oman maun mukaan. Sitten pippuria ja kenties juustokuminaa, jos siitä tykkää. Sitten tärkein ainesosa, maapähkinävoi. Sitä tulee aika reilusti, mutta kaikki tässä reseptissä on vähän oman maun mukaan ja voi fuusioida. Mä ainakin teen sitä jatkuvasti. Sitten vähän öljyä, parasta on seesamiöljy. Pieni tilkka valkoviinietikkaa. Ja sitten alat sekoittaa kaikki aineksia kunnolla keskenään. Perinteinen tapa kai Sudanissa ainakin on, kumppani opetti, että sekoittaa käsin, mutta lusikallakin voi mennä. Ja sitten ei muuta kuin maistamaan, onko kaikki kohdillaan. Tämä on mulle tosi herkullinen ruoka ja niin helppo valmistaa. Tämä on salad, pistä talteen, kokeilla.